Hyvää iltapäivää kaikille. Me keskustalaiset olemme tehneet pitkäjänteistä työtä teidän mikkeliläisten edestä. Ja haluamme, että sinulla ja sinun perheelläsi on hyvä elää, käydä koulua, harrastaa ja tehdä työtä, missä päin tahansa Mikkeliä asutkin. Olemme kehittäneet Mikkeliä, koska on tärkeää, että Mikkeli houkuttelee uusia kuntalaisia, uusia yrityksiä ja työpaikkoja. Mutta samalla olemme myös kehittäneet turvaverkkoja niille, jotka sitä tarvitsevat. When the world has said it's gone, if I had